pientä kuvausta. Tässä on tämmöstä pientä Minecraftin puolelta. Dragoncraftista Skyblockia. Kaverini Eetu ei ole tällä hetkellä paikalla, mutta on tulossa myöhemmin ja nähdään sit, jos hän haluu videon mukaan. Mut mä nyt tässä tämmönen pieni tiedotus videon parissa nyt vaan ja katsotaan vähän tätä paikkaa ja mennään vaikka tosta noin ensimmäiseksi. Spawnille. Mulla on kyllä hyvät kamat, mutta mä en nyt ottanut mitään kamaa oikein mukaan. Niin mä niinku valin tässä ainakin joku vartin. Riippuu, että minä ei kaadu. Mut spawni on lähinnä tällainen. Täällä on elukkafarmi. Täällä on näitä kauppa. Tuolla on ensimmäinen paikkaa ja niin edelleen. Sitten mennään mun saarelle. Tänne voi tulla, pistää IP chat. Ei kuu tonne saatana. Kuvaukseen. Ai, sattuu. Miksi? Stop. Mut tässä on paikkaani vähän ja täällä on taas tällaista ja tämmönen ikoniinkin löytyy ja lage serveristä. Täällä on taas tällaista pientä paikkaa, mobifarmia. Toskiskin löytyy. No. Tää on tuottoisa. Servulla nyt ei Eetvarti ei ole paikalla, mutta varmaan kuvaa enemmän tältä servulta, kun mä vaan saan vähän Eetua kuvauksiin mukaan. Minun nimeltähän on Edwardi, joten tavataan seuraavan videon parissa, missä Eetukin tulee olemaan. Tämä oli siis vain pelkkä tiedotusvideo tästä servusta. Se on moro!